voisin kuule uskaltaa väittää, että tämä on ensimmäinen ja viimeinen YouTube-video auto-ostosta tai ostettavasta autosta. Siellä ei ainakaan tuommoiset valot palaa, koska niitä ei ole! Kun sanoin, että nämä maapisteet vähän härön näköiset, niin tarkoitin tämmöstä karvapersepaskaa täällä. On sitä vähän hiottu tosta kuiten niin. Tuuli on kyllä paha, että en tiedä miten suoritaan tämä ilma tuon konepeltin naamalla. Yritetään. Joo. Kaapa tapahtuuko räjähdys heti. Se olisi maasta maahan ja virrasta virtaan. Kato vinkkarit. Mä pistän auton alle, missä täällä on se bensapumppu. Ja käytän noita virtoja pois päältä ja päälle. Ja katsotaan kuuluuko sitä mitään sitten videolla. Joo, auton sisälle ei kuulu mitään, mutta täällä kyllä tuulee niin vitusti, että en ihmettele. Voi johtua siitäkin. Sitten starttyy! Kyllähän se jotain yrittää. Mä pistän tää oma auton käyntiin, jos mä saisin pysymään tässä, koska sinne ei toimiva käsijarrua. Katsotaan. Lähteekö heti? Noniin. Vittu! Kyllähän se lähtee käymään!